No niin, tervepä terve jälleen kerran. Nyt on tulossa erikoispitkä jakso. Ollaan täällä Suomen Metsämuseossa Lustossa. Tai olen yksinään olen kuvailemassa ja on tulossa huikea video. Ei muuta kuin lähdetään katsomaan. Varmaan vähän vähemmän puhun nyt tässä videolla, mutta koitan näyttää mahdollisimman hyvin tätä upeaa näyttelyä. Tämä on niin suurikin, että on vähän vaikea päättää, että miten tätä lähtee niin kuin kiertämään. Paljon on näytettävää. Siinä on ilmeisesti tervanpolttoon liittyvä pienoismalli. Ei suht nopeasti näytä, mutta että pystytte pysäyttämään sit kuvan, niin saatte luettua, niin ei tule niin mahdottoman pitkä tästä videosta. Ja konemiehillekin on tuolla sitten nähtävää. Katsotaan, että missä vaiheessa mennään sinne konehallin puolelle sitten. Hyvä, ettei ole vielä tähän aikaan niin hirveästi vieraita täällä, niin saa vähän rauhassa kuvattua. On kyllä yksityiskohtaisia nämä pienoismallit. Ja toisella puolella oli tervanpoltto ja tässä on sitten miilunpoltto. Vesikatto ja puusta. Hyvinhan on kyllä koivun tuohon kestänyt, jos se 100 vuottakin on jopa ollut mätänemättä.
Oliko se karhun kallo sitten? Tälleen vähän nopeammin, kun mä näytän tän, niin sitten kiinnostuneet pääsee itse tänne rauhassa tutkimaan tätä näyttelyä. Kuorinta. Tässä on näitä, mitä onkin nähnyt jossakin paikoissa. Vesipasa. On kyllä varsin mahtava tämä näyttely, täytyy sanoa. Kattaa tosi hyvin kyllä. Metsäaiheen.
Ai siinä on leimasimia. Metsäkämppiä Pohjois-Suomessa. Jaa, siellä on sitten se konepuoli, mutta mennään sinne viimeisenä. Tämä onkin mahtavan kokoinen. Katsotaan, mistä löydetään infotaulu tästä. Toi on jännä juttu. Toi luetaan kanssa, että mihin tuota on käytetty. No tässä se onkin se info. Juu, eli siinä on niinku kaksi puskutraktoria vetänyt perässä ja sit tota mönttiä. Aika rajun näköistä jälkeä varmasti ollut. Katsotaan tuo Aura-infotaulu vielä kohta. Kylpykoneet. No tuolla se on kuvattu, kun se vetää tuota Auraa. Entä joskus mulla voi jotain saa?
Aha, täällä on sitten tää info. Just meinasin, että mitähän tää on painanut, niin täällä se onneksi on merkattukin. On siinä melkoista ojaa tullut. Katsotaanpas mitä täältä löytyy. Tuolla on pihallakin jotain koneita. Joo, ja pari hirveäkin. Metsästykseen liittyvää on tällä puolella. Siellä. Mikähän rauta tuo? Marihan poiminta. Perinteinen mänty. Mäntysuopa. Jes, nyt mä luulen, että lähdetään sinne konehallin puolelle sitten. Sitähän me päästäis kiertää sinne fiksuuteen. Katsotaan jos täältä.
No niin, nyt sitten tää mielenkiintoisin osio viimeisenä. Täällä on oikein koneiden tuoksukin täällä hallissa. Pitäisikö tuo apuvalo laittaa? Tämä se on mielenkiintoinen laite ollut. Katsotaan, löydetäänkö tästä mitään videoa, onko täällä pyörimässä, että miten se on liikkunut siellä mettässä. Melko se tassut ollut, millä se on edennyt. Ei, täällä on video.
Savotta porukka. Käydään metsureiden siirtokämppä katsomassa sisältä myöskin. Nuorilla iällä aloitit jo. Joo. Joku kuorsaakin sen. Meneepä se kuva taas suhtuiseksi. Onkos täällä toinen? Ei tää oo Java. Javalla kuljettu Savotalla. Apusuksetko siinä on myöskin? Joo. Tuommoisia oranssia taukotupia mä muistan joskus nähneenikin. Siinä on moottorisahakokoelma. Tuplapänikkä. Tuplapänikkä.
on myös kudotut lävää, joka kautta mä käydään sitä kulkusilta vielä tuosta kävelemässä. Tuo ylhäälläkin parvel näkyy jotain näyttelyä olevan, niin käydään myös siellä. Tämä se on kans mielenkiintoisen näköinen masiina. Tarkistettavien puiden läpimitta saa vaihdella 5 cm 50 cm. Kauempana olevat puut vinssataan koneen ulottuville traktoriin kiinnitetyllä vinssimotorilla. Voidaan kasata Long-range view was to develop environmentally friendly machines to work in the forest. The early to mid-1990s produced the first prototype walking harvester. This logging application was unnatural for timber and the forest. Joo, mennään tuonne yläkertaan vielä. Tosta pääsee ylös, mutta onks täällä vielä sitten jotain? On täälläkin jotakin. Mennään pikana läpitte täällä. Ja siinä on mittaukseen sitten työkaluja. Paja. Sitten tässä tuo karhu on myös. No onhan se. Pajalla monesti näkeekin. Näyttely jatkuu jo yläkerrassa. Ja täältä saa kyllä aika hyvä yleiskuvan täältä ylhäältä otettua.
Joo. Kyllä mä taidan lopetella tämän videon tähän, niin kiitos, että katsoit, ja nähdään taas seuraavassa videossa. Ja jos tykkäsit näistä museovideoista, niin laita kommenttia, niin mä teen lisää niitä mahdollisuuksien mukaan toki. Morjes!